Mä oon Lahtelan Minna, aseman lapset ry:stä ja toimin valtakunnallisena Valkers-toimintavastaavana. Mä koen suureksi velvollisuudekseni kiittää teitä jokaista yli 300 Valkers-vapaaehtoistyöntekijää Suomessa. Te pystytte välittämään tässä toiminnassa jotain sellaista noille nuorille, joihin me ammattilaiset ei pystytä. Meidän nuoret tarvii tänä päivänä yhä enemmän hyväksyviä, kuuntelevia, ymmärtäviä kuin myös rajoja asettavia aikuisia. Teitä ei ole yhtään liikaa. Teidän merkitys heille on valtavan suuri. Me tehdään yhdessä tästä maailmasta parempi. Ja vaikka me ei tiedetä, mitä tuo tulevaisuudessa on, niin te tuette siihen meidän nuoria, tulevia sukupolvia. Heistä ei tule ainoastaan voittajia. Teidän ansiosta heistä tulee tuplavoittajia. Kiitos!